Ciao, meikäläinen, ja tervetuloa osa 300 infovideon pariin, eli Skywars osa 80 jotain mahdollisesti. Mä en oo yhtään varma, mä en katso näitä Skywars-osia niin tarkasti kuin Hunger Gamesia. Mutta tossa meikäläinen, ja tervetuloa, ja me vedetään tää yhtäjaksoisesti tää video, koska koitetaan saada tää vaan niinku toimimaan, koska me kuollaan kukaan, jotenkaan me ollaan ihan paskoja pelaa Minecraftia. Mut siis toivottavasti... Onks sulla Bobi? Ei, mut mä kuolen. Kans. Mä näen sut siellä, noni. Ha! Holy shit! Joo, lol. Mä tapoin sen tyypin, joka yritti tappaa sut. Mä putosin. Mennäks vaan uuteen vai haluatko pelata tän? No, ootapa. Okei, meikäläinen voi infottaa samalla kun Karri pelaa tossa, joten tosissaan... Mitäs mä selittäisin? Ootas Karri, hei. Hei. Ootas mä. Elikkä joo, tosissaan tänään... Ei kun itseasiassa, onko se huomenna? Se on huomenna periaatteessa. Eli keskiyöllä kannattaa mennä meikäläisen kanavalle. Silloin uppautuu Hunger Games 300 YouTubeen. Ja mä koittaa saada sille 50 likeä. Ja me voidaan varmaan mennä kuulla Kari uuteen. Joo, voi mennä. Ja mennään uuteen, ettei tule ihan tylsä video. Ja me ollaan käytetty siihen Karin kanssa kuvaamiseen semmoset päälle 4 tuntia. Enemmän. No joo, no ehkä 6 tuntia jopa. Varmaan 8, en tiedä. Sen videon rendaamisessa kesti päälle 12 tuntia. Enemmän itse asiassa, ootas. 15 tuntia ainakin. Ja sen videon uppaamisessa kestää ehkä vähiten aikaa. Koska meikäläisellä on ihan pirun hyvä netti. Mutta eiks niin, Karri? Joo. Okei, elikkä mulla on semmoinen timanttimiakka, just sharpi. Okei. Mutta siis siitä. Mä toivon, että kaikki, ketkä tykkää Hunger Gamesista ja muutenkin tykkää meikäläisen videosta, menisi katsoa sen, koska me ollaan käytetty siihen Karrin kanssa oikeasti ihan pirusti omaa aikaa ja jaaha. Tehdään sitten tältä puolelta näin. No hei, tuolla tulee joku Steve vissi. Tuleeks? No, ei se tule, selkä. Ui, että. Mistä? Mistä sua ammutaan? Hei, mulla on sulle chestplate. Ja kengät. Okei, varo, älä puto. Mut siis täällä on tyyppi. No, mä sinne. Ota mulle sit timantti. Ei se ookaan Steve, mutta ihan sama, se on ihan easy. Ei, se tippu alas. Lol, repkos. Fail. Repskops siis. Mulle tuli tosta ting. Nice. Mä en ottanut tuolta mitään, okei. Okay. Elikkä Ei, no niin, nyt tuli Aleksi koko tiputtanut alas. Nice. Onks tuli se sama? Mä oon elossa vielä. Nice. Mä oon elossa vielä. Mitä? Mä näen. Onks tossa joku? On. Näkeekö sut? Kyllä. No, alakompa. Noni, mei vaan. Oh, ylös. Noni, sit mennään vaan fightaan. Kill him. Kyllä. Kill him, mitä? Toi vähän kohdus. Ai vähän. Se okei, mennään vielä viimeinen peli tälle videolle. Ja tässä näette oikeesti kuinka saakelin paskoja me ollaan. Mutta toivottavasti te olette tykänneet tämän päivästä videosta. Tää on tällainen pikainen infovideo. Kello on tällä hetkellä varttiivalle 12 tänään. Koska eilen mä rendasin koko vitun päivän sitä videota. Pääsin illalla 9 aikaa pelaa, eiks niin? Joo. Niin. Joten joo. Miksi mä hyppäsin tänne keskelle? Mä tuun takas. Jos joku väittää, että siihen ei käytetty aikaa, niin haista kukkane. Kyllä muuten jo. Eiks sulla muuten hirveä tilakkalla, että mä sanon sille haista kukkane? Tuolla on muuten Bobia miakka. Meidän saarelle tullaan. Tommonen nyyppe. Ei ku tällainen... Ei! Melkein kuoli. Hyppäsitkö just alas? Hyppäsin reiästä, siinä oli pikku reikä. Käli tossa oli liian pehmiittaa. Mä olin aluksi silleen, että melkein kuoli ja sit mä niinku selvisin ja sit mä hyppäsin reiästä jälkeen. He, Karri meni reikään. Oho, mä olin muuten yllättävän lovi, mä en tässä tajunnut. Mut hei, en. Mä elos vielä. Onks se ylpeä? Kumman partu tää on? Onks tää mun partu? Ei oo, on. Lol. Tää jätkä
oli tulossa tappaa mua. Ja mun creeperi posautti sen. Siis mä olin oikeasti eri saarella. Tää oli tossa meidän keskellä periaatteessa. Varmaan siellä on dirtillä tai tällä polulla. Koska miksi ei? Tai nyt on tullut montakin syytä, että miksi ei, mut... Ai että sä kuulit tohon nyt kuulit. Okei, okay, toi ei ollut erityisen respekti. Sitten tähän näin. Siellä on oikealla tyyppi, siellä on tyyppi. Oikealla, oikealla nyt tulee. Ei kiinnostu, mä menen tänne. Okei, okay. Se yrittää tulla sun selkää. Mä koitan saada tästä jotain healingia. Okei, se ei edes tullut vielä. Se ei ois midis vielä. Eikö se mukaan kuollu? Ei nyt! Ei GG! Noniin, elikkäs kiitti kun katsoit tätä videon. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Ja! Kattokaa se osa 300 oikeesti. Siihen on käytetty niin paljon aikaa, ette te uskokkaa. Yli kokonainen vuorokaus oikeesti. Kari kelaa. Joo. Ja se ei ois vielä tubessa. Noniin, eli se olisi siihen saakka. Ciao.